Hygieniahan ruoalla on tässä hirveän tärkeää. Joo, niin jo. Käsien pesu monella esimerkiksi jää hirveän usein, se on tosi ikävä homma. Se on Ällöttävää sitten huomata vaikka, että jos joku kaverilla olette kokkailemassa ja toinen ei käsiä sinne pesee. Että kyllä ihan joku perussiemenestä saippua niin toimii oikein hyvin. Ja jos ei sillä irtoa, niin sappineste saippuan kanssa sitten. Että. Kyllä. Tai sekin tietysti, että siinä kokkailun välilläkin pitää muistaa pestä niitä käsiä, että se on ikävä, kun siinä on välissä muutama siivu viskonnut sissijuustohöylällä, niin sen jälkeen sitten, kun tää on muita ruoka-aineita, niin ei sekään kauhean kiva ole. Ei se kyllä. Mielellään se höyläkin pesisi kyllä. Se kannattaa. Jos sillä jotakin muuta. Tai vaikka perusemmentaalia lähtee sen jälkeen höyläämään. Joo, kyllä mä senkin melkein tiskaisin välissä. Joo, kyllä se meillään tiskaa siinä, kun porukalla sitä häpyilyä soppaa keitellään. Häpyluusoppaa. Häpykarvakuono on saapunut paikalle.